Moro YouTube! Tänään on mun kaverin kanssa kalastaa yöllä. Ihan crazy. Katsotaan saako me yhtään kalaa. Kyllä illalla. Täällä on ruton pimeätä. Kuitenkin täällä on ruton pimeätä. Koitetaan saada kalaa. Ihan hullu shit. Yeah, hullu shit. Mulla on tää mun enemmän ahven paskaa homma. Varmaan saadaan enemmän haukea nyt. Kuitenkin tämmönen ja Arnilla on sen casual. Mikä sillä on aina. Me ollaan meidän normispotilla. Tässä puhelimessa ei varmaan näe paskaakaan. Mä joudun tämmöisellä motonet-päkillä vittu peittää sen silleen, että ei kastu puhelin. Mulla on tää mun tässä näin tämä homma. Me aletaan vähän heittelemään. Katsotaan, mulla on tommonen sinivihreä jigi. Koitetaan saada silleen kun haukita jotain. Eli äsken mun kaverilla se heitti ihan täysiä johonkin hevonkuuseen. Ja sen siima katkesi siitä perukkeen kohdalta ja mun jigi lensi tonne keskelle järveä. Ja sitten me kuultiin tuolta vastarannalta. Kuulosti ihan siltä puu katkee ja se vaan kaatu. Mä en tiedä onko se joku karhu joka kaatoi sen tai jotain tämmöstä. Se kuulosti ihan siltä. Se on oikein ton creepy. Nyt toi pistää sen peruketta ja bambugia. Mä jatketaan kalastusta. Täällä ei tuu yhtään kalaa. Ja me niinku nähtiin tuolla jotain kriipeä juttuja. Ja se nyt katosi sieltä. Siellä oli niinku joku heijastava juttu. Mä en tiedä. Ehkä me ollaan vaan siirryttiin kauemmasta siitä jotain. Ja me nähtiin se ketun, tai kuultiin se puun kaatuminen. Sitä on vähän kriipi. Eikä täältä tuu kalaa, joten me lähdetään nyt. Jatketaan huomenna päivällä. Kiitos, heippa. Sigma. Tultiin taas nyt täällä ollaan päivällä täällä ja meikä hakee täältä airot ja sitten mennään kalastaa, mennään siihen. Tää vesi on noussut ihan jäätävästi. Täällä tää juttu, missä tää vene on tässä päällä. Nyt oli eilen vielä kuivalla maalla. Tää vesi on noussut ihan jäätävästi. Nyt on niinku täydellinen keli kalastukselle, että toivottavasti tänään saa kalaa. Me ollaan nyt täällä veneessä vihdoin. Mulla on tää mun ahven kirveli, koska mä en ottanut mitään muuta mukaan. Mulla on edelleen tää kiinni täällä. Ja Arnilla on taas se kasuaali, niin kuin aina. Meillä on karkkia mukana, joka on aika kivaa. Sitten meillä on kanssa, no ei oikeesti oo Spritea, meillä on vaan vettä siellä pullossa. Joo, jatketaan matkaa. Tullaan taas tänne meidän normispotille. Tuolta tulee nyt ihan jäätävä iso virtaus tänne järveen. Niin. Tuo on vähän kakkapyllö, mutta ei saa haittaa. Koska meillä on ankkuria, niin tää on vähän kakkapyllö sen takia. Ei saa haittaa. Me aletaan galaamaan. Yeah. Vaihoa uistimeen tämmöiseen valkoiseen jikiin. Ja me ollaan aika täällä rannassa, koska tossa on tuo virtaus. Ammutaan rallatellaan täällä vähän kaikkea. Mä menin tämmöiseen pukkariin, kun mulla on kädet ihan jäässä. Tuolla satoo niin paljon, että mä pelkäsin, että mun puhelin menee väräksi. Arni nyt vetää tuolla. Koittaa saa kalaa. Täällä hetken lämmittelee ja varmaan menen kohta takaisin, jos alkaa vähän vähemmän sataa. En tiedä miten se säätää. Onko se tullut tänne? Hyvä kameralla on. Tässä on tää. Tää on puhelin täällä pussin sisällä. Arni tulee varmaan hakemaan nyt kohta ja mennään takas kalastaan. Joo. Aika nice. Voi kalaa. Tuokin pallero sai pienen aavane. Jee. Mennään vielä huomenna kalastaa, joten toivotaan, että saa välistä kalaa. Mulla on nyt tulossa tänne. Nyt tää on noussut näin paljon, että toi toinenkin juttu on tuolla vedessä. Nyt toikin vene on melkein kokonaan vedessä. Ja tuolla, kun se puro, niin se on tulvinut tuohon rantaan. Joo, nyt me lähdetään. Tää on tosiaan ihan jäätävän noussut. Lumpeelehtiäkään ei enää näy, kun tää vesi on niin noussut. Tää ruttoo. Tuolta rannalta tulee vettä tänne. Mitä hemmettiä. Tää mun jiki on ihan pilalla.
Tää on niinku ihan fucked up. Mä pistän tämmösen siihen koukkuun kiinni. Mennään suoraan tänne virtaukseen. Nyt lähetään. Ei myös mennä kuvaa. No nyt se on kiinni. Tätä saat tällä kalaa. Mun kaverilla meni vähän solmuun. Meikä sitten jää vittu jumiin. No niin. Mä voin ihan nyt tämmöseen lippaa. Eikö se just pieneimmä ahvenen koko maailmassa? Tämä on pikkuläski. Tuo on sekin kala. No eikä oo ku patukkaa vitsit. Se häippäs. Yeah! Me ehkä taidettiin löytää se toinen se veneen pidike. Se veneen pidike pitäisi olla tuolla. Se on täällä. Mitä ruttua? Mitä sä teet täällä? Se ei naa sitä tukkia kiinni. Nostanko mä tän veneeseen? Tää sulle nyt kävi. Tää on mun virveli katkesi. Raavien sukellusvene, mitä? Kato, torpedo tulee Mut meiltä. ei! Vähän tämmöseen ei kiinnitty. Vittu tää autisti pistit suoraan se uistimen mun siimaan. Ei mitään vittu. Oi se on hauki. Nyt on. Ei. Tuo hauki. Joo mä vedän täällä. Mä pistin semmosen pinkin vaapun tonne. Mä vedän tässä. Mennään yhteen toiseen paikkaan. Vittu, saatiin vanha kaljapullo. Pullopostia. Niin, tuli joku vene, joka oli ajautunut, mutta meitä ei kiinnosta. Vaihoin tämmöseen kaislikko-uistimeen. Mennään tonne Jättimäiselle järvelle ja nostellaan sieltä vähän isompia kalleja. Tuulee niin paljon, että me liikutaan ehkä 1 km. Me siirrytään sinne, missä me äskenkin oltiin. Tai silleen, niin sinne missä me oltiin alussa. Tuolla on se vene, mistä me puhuttiin, että se on vaan ajautunut tonne. Ollaan nyt täällä meidän normaalilla spotilla. Vaihan tämmöseen koko vihreäseen jigiin. Me saatiin 0 fishua ja lähdettiin kotiin ja nyt mä oon omassa kotona. Kiitos kun katsoit videon ja pistä tykkäystä ja tilausta ja jaa vaikka kaverille ja kiitos kun katsoit ja